mä tipunko. Näin se. Pallulta. Oh! Oh! Mitä se tekee? Kaveri ei kiinnos. Hiila. Hetkinen. Ei! Hello. Mitä siis tapauks? Eikö sä finissu sitä äijää? Finissu. Kato, kato. Kato tää. Oi oi! Se on tos kallio, se on tos kallio. Hello. Se on tos pienelle kallio. Kato, joku tappu sen. Oi oi oi! Finissu, finissu, finissu se. Ei se kuole.